et muuta sitä taktiikkaa, keksi jotain, ettei se niinku, kun sä saat juosta sen siinä, niin no ei se mene, lähdet samalta lailla samaan aikaan. Joo, naiset 400 metriä ennen juoksun finaali 2019 hyvin tasainen lähtö. Ja siellä sitten mennään Viola Westing, joka on tällä hetkellä tilastossa kolmantena. Tämä on tilastoissa nousee pikkuhiljaa ylöspäin hyvin aloittaa sisäralta kuitenkin Annika Hannola, jolloin tilasto on jo 61 sekuntia tasaan ja on tällä hetkellä tilastoissa kymmenentenä. Katsotaan, että liittyvät sitten voimansa loppuun saakka, mutta hyvin aloittaa myöskin Urkuralalta Oona Hujanen, joka on tällä hetkellä tilasto 6. Tilasto hiikkaajalla 60-65. Tämän kaudun kaudutaan sitten etusuoralle. Ja hyvin tasaisena rintamana noustaan eteenpäin. Näyttä sitten Eimi Mikkosen myöskin nousi tuossa. Ja hyvin oli kuten verolta 4 vielä vihkiin. Hieman keskittynyt tässä viimeisellä arvolla, mutta saa sitten kiittyä myös loppusuoralla ja voittaa tämän juoksun hienolla ajalla 60-76. Toisena tuli sitten Rita Hämäläinen.